Ikkunoiden ja ovien valinnassa niiden asennus nousee erityiseen huomioon, sillä vain oikein asennettu ikkuna voi toimia suunnitellusti osana rakennusta ja sen asukkaiden sujuvaa arkea. Asiakaslupauksemme on huoleton ja riskitön ikkuna- ja oviremontti. Sen voimme luvata tuhansien ikkunaremonttien kokemuksen pohjalta ja sertifioidun asennuksen ansiosta. Asennussertifikaatti on laadun takaava dokumentoitu työtapa, joka koostuu ohjeistuksesta, koulutuksesta, ulkopuolisesta auditoinnista ja ammattimaisesta johtamisesta. Kaikki alkaa suunnittelusta. Asennuksen vaiheet suunnitellaan huolellisesti niin, että asennus häiritsee asukkaan elämää mahdollisimman vähän ja työskentely on sujuvaa ja turvallista. Oikea-aikaisella tiedottamisella varmistamme, että kaikki saavat tiedon siitä, mitä ja milloin tapahtuu. Asukkaille ohjeistetaan, kuinka oman huoneiston asennukseen valmistaudutaan. Työskentelyalueet suojataan niin, että asunto säilyy ehjänä ja siistinä. Ja sitten päästään itse asennustyöhön. Asennus voidaan tehdä ympärivuotisesti. Yksi ikkuna on poissa noin 15 minuuttia ja asunto valmis yleensä yhdessä päivässä. Asentaja tarkastaa asennustyön laadun ja ikkunan toimivuuden. Entä vanha ikkuna? Huolehdimme vanhojen ovien ja ikkunoiden asianmukaisesta hävittämisestä. Olemme luotettava kumppani, jolta saa tarvittaessa varaosia ja huoltoa vuosienkin kuluttua. Näin toimii sertifioitu asennustyö, jolle myönnämme 10 vuoden takuun.